15. Joo. Ja hindupunnerukset 8. Just noin. Hienosti menee. Kaksi minuuttia 30 sekkaa mennyt. Hengitellään ja keskitytään. 7 minuutin treeni. Sinne päin. 20 sekkaa. Pito, staattinen, pysyy. Vatsas töihin. Ei, 3 minuuttia on mennyt. Meillä on 4 minuuttia jäljellä. 7 minuutin treenipatteri. Hiki tulee, niin pitää. Ja hindupunnerukset 8. Hyvä Jenni, anna mennä vaan. Noin. Osku tulee perästä ja näyttää. Miehen voimaa. Ja yes. Ja pito. Nyt toi huijaus tuli kameralle. Ei se mitään, jatketaan. 20 sekunnin pito. 7 minuutin treenipatteri, 3 liikettä. Sisulla mehut pois. Joo, kiitos paljon. Se oli just eikä melkein erittäin hyvä ja X-hypyt lähtee. Meillä on 4 minuuttia 15 sekkaa jo mennyt. Ai mitä se tekee? Se jää jälkeen. Koska sä jäät jälkeen? On paljon isompi. No pidempi liikerata. No, smart. Läski hiljaa siellä. Ja hindupunnerukset 8. Tää on ihan silkkaa YouTube-opetuskamaa. Kyllä. Yes. Ja nosti menee. Yeah, sure. Join. Come on. Tiedättekö te mitä? Ilosanoma on tulossa. 5 minuuttia mennyt, enää 2 jäljellä. Yes. Huomaatte tätä iloa ja riemua. Joku ennätys 7 minuuttia. Ei vaan, tämän treenin koko pituus on 7 minuuttia. Tässä 7 minuutissa käydään jo 3 liikettä. Tämmönen sisutreeni. Joo, ottaa. Mä saan kiinni. Ei otas! Oikeeta.